Hyvät toverit, kansainväliset vieraat ja festivaalivieraat. Nyt aikana, jolloin meillä on tietoa saatavilla enemmän kuin koskaan, olemme paradoksaalisessa tilanteessa yhä enemmän alttiina manipuloinnille ja väärälle informaatiolle. Mediamaisema hallitsee kourallisia suuryrityksiä, joille kullakin on omat suhteellisen pienet taustajoukkonsa. Näillä yrityksillä on valtava vaikutusvalta yleiseen mielipiteeseen, ja ne muokkaavat käsityksiämme maailmasta ja vaikuttavat poliittiseen valintoihimme. Eturivissä on täällä vielä tilaa, tervetuloa. Tiedotusvälineet ovat tiiviisti sidoksissa yhteiskuntamme perustana olevan kapitalistiseen järjestelmään, joka ulottuu aina uutisointia vääristävistä sponsorointiyrityksistä salakavaliin algoritmeihin, jotka määrittelevät sitä, miten käytämme medioita. Tämä järjestelmä ylläpitää luonteensa vuoksi epätasa-arvoa ihmistä. Valtavirran tiedotusvälineiden kuvaus sosiaalista oikeudenmukaisuutta ajavista liikkeistä on hyvä esimerkki, kun aktiivisesti lähtevät kaduille vaatimaan muutosta, he kohtaavat usein demonisointia ja pilkkaa. Tiedotusvälineet pitävät heidän toimintaansa häiritsevänä ja laittomana, mutta eivät käsittele niiden vääryyksien perimmäisiä syitä, joita vastaan ne protestoivat. Tämä kaikki palvelee hallitsevan luokan etuja, sillä se hyötyy nykyisen järjestyksen säilyttämisestä. Tyrmäämällä toisinajattelun tiedotusvälineet varmistavat, että syrjäytyneiden äänet jäävät kuulemaan. Median rooli sodan ja imperialismin ylläpitämisessä on toinen julkinen kysymys. Konflikteihin liittyvä uutisointi on usein yksipuolista, ja se edistää voimakkaiden valtioiden etuja niiden kustannuksella, joihin väkivalta vaikuttaa eniten. Tämä vinoutunut uutisointi normalisoi väkivaltaa ja epäinhimillistä vihollisena tehtyjä ihmisiä. On tärkeää, että tiedotusvälineet saavat takaisin roolinsa luotettavan tietolähteen. Mutta tämä edellyttää perustavanlaatuista muutosta niiden valtarakenteessa. Tiedotusvälineet on demokrisoitava. Ja ne on saatava vastuullisiksi niille ihmisille, joita ne palvelevat. Tämä tarkoittaa, että yritysten määräysvallan ote on murrettava ja varmistettava, että erilaiset äänet ovat edustettuja tiedotusvälineissä. Hyvät festivaalivieraat. Tulevana kahtena päivänä Kulttuurikeskus Myyrän kolo täällä Vantaalla täyttyy niistä aiheista ja keskusteluista, joita nähdään jatkuvasti myös meidän tiedonantajalehden sivulla. Näissä keskusteluissa haetaan ratkaisuja sotien lopettamiseksi, ympäristökriisin ratkaisemiseksi, sosiaalisen tasa-arvoisuuden saavuttamiseksi, työehtojen parantamiseksi sekä moniin muihin aiheisiin. Tiedonantaja on aina, siis jo yli 50 vuotta, ollut myös kulttuurilehti, eikä festivaaleiltamme puutu tälläkään kertaa kuvataidetta tai musiikkia. Kun lauta kääntyy iltaan, saamme oppia tässä samassa salissa monista eri musiikkityyleistä, perinteisistä ja uudesta työväenmusiikista. Kaiken ikäiset ovat tervetulleita. Yhteen kokoontuminen ensiarvoisen tärkeää tilanteessa, jossa työväenluokkaa yritetään repiä rikki monelta eri suunnalta. AY-liikkeen toimintaedellytysten heikentäminen, työväenluokan yhtenäisyyden rikkominen rasismia normalisoinnolla, ihmisten vapaa-ajan vähentäminen ja yhteisöllisen toiminnan hankaloittaminen ovat joitain esimerkkejä siitä, miten Orpon Purran hallitus vie omaa oikeistolaista ideologiansa käytäntöön. Tiedonantajafestivaalin kantavana voimana on myös kansainvälisyys. Me emme kokoonnut tänä viikonloppuna vain yksilöinä, vaan laajojen ja kansainvälisten liikkeiden yhtenäisenä jäsen. Työväenliike, rauhanliike, ympäristöliike, näistä esimerkkejä. Toiseensa kytkeytyneessä maailmassa myös kamppailumme tietoutuvat toisiinsa. Työntekijöiden hyväksikäytöllä yhdessä maassa on kauaskantoiset seuraukset, jotka heikentävät työehtoja ja alentavat palkkoja rajojen yli. Toisaalta yhdellä alueella saavutetut voitot inspiroivat ihmisiä muualla, mikä luo edistyksen alan vaikutuksen. Parempi palkka, turvalliset työolot
oikeus järjestäytyä ja neuvota kollektiivisesti sekä oikeus vaikuttaa elämään vaikuttaviin päätöksiin. Nämä eivät ole etuoikeuksia, vaan perustavanlaatuisia ihmisoikeuksia, jotka on turvattava kaikille. Taistelumme ei ole pelkästään taloudellista, se on taistelua ihmisarvosta. Vaadimme maailmaa, jossa jokaista ihmistä kohdellaan hänen taustastaan tai syntymäpaikastaan riippumatta kunnioittavasti. Valjastetaan teknologiavoima, ei hyväksikäytön välineenä, vaan maailmanlaajuisen työväenluokan solidaarisuuden foorumina. Sosiaalisen median verkostot tarjoavat ennennäkemättömiä mahdollisuuksia luoda yhteyksiä, jakaa tietoa ja koordinoida toimia laajojen etäisyyksien yli. Meidän on tartuttava näihin mahdollisuuksiin rakentaaksemme aidosti maailmanlaajuisen liikkeen. Mä oon Petra Pakkaleen, Tiedonantajalehden päätoimittaja, ja näillä sanoilla toivotan oikein hyvää lehtifestivaalia kaikille. Kiitos. Ja nyt kun täällä Vantaalla ollaan Uudellamaalla, niin ollaan saamassa tietysti myös Suomen kommunistisen puolueen Uudelman viljelijäksi tervehdys. Se tulee meille kertomaan Heikki Ehman. Ole hyvä. Hyvät Pestarin väki, hyvät toverit, hauska saada teidät näin runsaslukuisena Uudellemaalle, kaukaiselle Vantaalle. Eli tervetuloa Myyriottiin, Myyrmäkeen toisin sanottuna. Täällä on ihmisen, kommunistin ja kommunistisen ihmisen hyvä olla. Jotkut saattaa nähdä tuolla aseman läheisyydessä moraalit. Ja sitten onhan täällä gender-maskuja grafiikkoja. Tulee merkki, jos tulee viestiä. Asukasläheinen tunnelma. Aina siltä, että kaikki on kunnossa. Siitä kohtaa missään. Kaikki näkyy kamerassa tuossa. Mutta huomasitko myös tuolla bussiaseman puolella, tänne rakennuksen yläpuolella, kun siellä kuljetaan meidän myyjä. Se on tsekkoslovakialainen myyrä, tiedätkö tämän sarjan. Kyllä, kaikki on siis kommunismia, myös myyrän kolme. Mainitsin just Myyrjörk. Mitä se voisi tarkoittaa? Se on eräänlainen sanaleikki. Mutta tässä kontekstissa sillä viitataan niin kuin paikallisuuteen ja paikallistoimintaan, jossa rap-maailma ja kadut inspiroi, kuten myös omat naapurustoset uudit. Myyrmäiset just näkyy muraaleina esimerkiksi tai erilaisina kulttuuritapahtumina. Siitä niin yksi selitystä nimellä Myyrjörk. Ja itse asiassa on olemassa ihan tämmöinen Myyrjörk Times. Löytyy tuolta, kun menette huomenna keskuskomitean toiseen erään, niin siellä saa tällaisia lehtiä ilmoittaa. Olisipa muuallakin naapurustossa näin aktiivisesti. Ja sitten semmoisena nippelitietona, että näissä tiloissa on luvattu suomeksi ryhmähalu. On varmaan tuttu ainakin perheen pienemmille. Mutta sitten toiseksi, Myyrjörkiin voi liittyä myös negatiivisia juttuja. Eli vähän tämmöistä usalaista yltiökaupallisuutta, ryöstöt ja riistokapitalismia, jotta tärkeintä on justiinsa ne tornitalot, kalliit asunnot, toimisto ja varastilat, köyhän miehen Manhattanit toisin sanoen. Siinä kun kehitys kehittyy suuri raha edellä, saa mennä lähipalvelut, lähiluonto, myyrän kolot. Pois alta myyrän kolot ja männön käyt, kun gryntelit jyrää meihin. Myyrän kolon säilyttämisen ja puolustamisen arvoinen. Mobilisoidutaan siis tässäkin. Hyvät toverit, TA-festivaalit on kommunistien tapahtuma. Onhan kyseessä pääänen kannattajamme ja sen näkyvyys ja esille tuominen on tärkeää. Myös täällä kaukaisella Vantaalla, niin lähellä, mutta niin kaukana Helsingissä. Nämä festarit on myös vantaalainen tapahtuma.
siinä otetaan justiinsa konkreettisesti paikallisuus ja lähiön haltuun, kuten saatatte nähdä Myrmäkön yhtä lähiöä. Kyllä tämä luontoisi löytyy ensin. Eli siinäkin Myrmäkolla on hyvä paikkavalinta, jolla lähetetään viestin vastavetona keskittämiselle luokkayhteiskuntaan tähtäävälle kettouttamiselle. Muistetaan nämä negatiiviset uutisoinnit lähiöissä. TAP-starilla on myös uusmaalainen tapahtuma. Uusmaa, kun kuuluu Suomen suurimpiin vaalipiireihin, niin se olisi hyvä ottaa haltuun kaupunki, alue ja lähiö kerrallaan. Me oltiin tuon Jirinkaan kamppailemassa erilaisissa uusmaallisissa kaupungeissa kunnissa, ja on ollut kyllä silmiä avaavaa, ihan vain joukkoliikenteen osalta. Jos mennään vaikka Karkkilaan sieltä, ei enää kuuden jälkeen Helsingin päästä esimerkiksi. Muun muassa näistä syistä nämäkin festivaalit ja paikkavaihtelu on tärkeää. Kiitos, kun olette täällä. Hyvää festaria SKP:n Uudenmaan piirin puolesta.